Tässä Jerusalemin uutiset ja Pekka Sartola. Oikein hyvää lauantai-iltaa. Uutisaiheitamme tänään. Rakettiisku lähelle Israelin ydinlaitosta. Hamas aloitti jälleen rakettiiskut ja väkivaltaisia mielenosoituksia Jerusalemissa. Viime viikon lopulla sattunut rakettiisku lähelle Dimonaa, Negevissä sijaitsevaa Israelin ydintutkimuskeskusta, aiheutti vakavaa itsetutkistelua Israelin ilmapuolustusjärjestelmälle. Venäläisvalmisteinen SA-5 tai S-200 OYS räjähti noin 30 kilometrin päässä ydinlaitoksesta, mutta huolimatta 200 kilon räjähteestään se ei aiheuttanut sen kommin henkilö- kuin materiaalivahinkojakaan. Israelin armeija vakuutti välittömästi, että ohjusta ei ole tarkoitettu iskemään Dimonan laitokseen, vaan että se oli harhautunut reitiltään ja oli tarkoitettu alun perin torjumaan Israelin hävittäjäpommittajia. Armeijan selitys jätti kuitenkin avoimeksi enemmän kysymyksiä kuin antoi niihin vastauksia, sillä tuon ohjustyypin maksimilentomatka oli noin 200 kilometriä ja sen lähtöpaikasta Syyrian Damaskosta on Dimonaan hieman alle 300 kilometriä. Kysymys nousee tietenkin, miksi mikään Israelin kolmesta ohjuspuolustusjärjestelmästä Iron Dome, David Sling ja Arrows ei reagoinut lainkaan ohjukseen. Ollessaan hyvin lähellä Dimonaa, sitä vastaan laukaistiin yhdysvaltalainen Patriot ilmatorjuntaohjus, mutta sekään ei tavoittanut kohdettaan. Toistaiseksi on tyytyminen Israelin armeijan antamiin virallisiin lausuntoihin, mutta spekulaatiot muidenkin vaihtoehtojen osalta vellovat edelleen. Eikä perusteetta, sillä vain 2 vuorokautta aikaisemmin Iranin hallitusta tukevassa mediassa vaadittiin iskua juuri Israelin ydinlaitokseen kostoksi sille mahdollisuudelle, että Israelin Mossad olisi ollut osallinen huhtikuun 10. päivä tehtyyn tuhoisaan iskuun Iranin Natanzin rikastamolaitokseen. Israelin hallinnon arviot siitä, että Joe Bidenin hallitus olisi palaamassa takaisin Obaman aikaiseen Iran-politiikkaan, ovat osumassa enemmän kuin vain oikeaan. Itävallan Wienissä käytävissä neuvotteluissa P5+1 maiden ja Iranin kanssa ollaan pääsemässä vaiheeseen, jossa Yhdysvallat ilmoitti poistavansa joitakin presidentti Trumpin asettamia pakotteita ja helpottamassa siten Iranin vaikeaa taloustilannetta. Kyse on USA:n hallinnon tiedotteen mukaan kuitenkin vain niistä pakotteista, joita Bidenin hallinto ei pidä JCPOA-sopimukseen kuuluvina. Ne pakotteet, jotka liittyvät Iranin tekemiin sopimusrikkomuksiin, säilynevät edelleen voimassa. Israel on myös toistuvasti viestittänyt neuvottelijoille, että niissä on ehdottomasti otettava huomioon Iranin jatkuvasti esillä pitämät uhkaukset, joiden tavoitteena on Israelin tuhoaminen. Näitäkin asioita yritettiin pitää esillä jo ennen vuotta 2015, jolloin sopimus hyväksyttiin, mutta Iran ei sallinut niistä mainittavan tuossa JCPOA-sopimuksessa. Israelin puolustusministeri Benny Gantz ilmoittikin hyvin suoraan, että siinä tapauksessa, että Iranin uhkailuja ei oteta mukaan uuteen sopimukseen, Israel katsoo olevansa oikeutettu puolustamaan itseään kaikin tarvittavin keinoin. Jatkamme edelleen hieman sotaisilla aiheilla, sillä Gazan hallinnoiva terroristijärjestö Hamas on aloittanut jälleen noin kuukauden tauon jälkeen rakettiiskut Israelin puolelle. Viikko sitten perjantaina lauantain välisenä yönä Gazasta ammuttiin lähes 40 rakettia Israeliin 6 eri vaiheessa. Israelin ilmapuolustus ampui niistä alas vain 4 muiden osuessa asumattomille seuduille, mutta saivat toki aikaan sen, että useissa kylissä ja kibutseissa jouduttiin piiloutumaan pommisuojiin ja kodeissa turvahuoneisiin. Armeija vastasi voimalla rakettiiskuihin tuhoten Hamasin maanalaisia tunneleita, asevarikkoja ja rakettien laukaisualustoja sekä tankkien että ilmavoimien avulla. Saman aikaan Jerusalemissa alkaneet palestiinalaiset väkivaltaiset mielenosoitukset saivat yhdessä Hamasin toimien kanssa aikaan sen, että Israelin armeijan esikuntapäällikkö Avi Kohavi peruutti suunnitellun matkansa Yhdysvaltoihin ja pääministeri Netanyahu kutsui koolle hallituksen hätäkokouksen, johon osallistuvat kaikki Israelin turvallisuudesta vastaavat elimet. Kokous päätti asettaa Gazan kaistan toistaiseksi täydelliseen kalastuskieltoon. Tavoitteena on nostaa Gazan siviiliväestö boikotoimaan Hamasin toimia, jota Israel pitää yksipuolisesti vastuussa
Gazan rakettitulituksista. Jerusalemin temppelivuori on noussut jälleen kerran ääri-islamististen ja muutamien palestinaisryhmien väkivaltaisten mielenosoituksen kohteeksi. Muslimien viettämä Ramadan paastokuukausi on jo aikaisemminkin ollut ajankohta, jolloin temppelivuoren niin sanottua islamilaista perinnepyhyyttä on puolustettu vaikkapa väkivaltaisin keinoin. Islamilaiset ääriryhmät ovat nousseet heidän mukaansa oikeutettuun taisteluun temppelivuoren puolesta perustellen sen kuulumista yksinomaan islamin uskontoon. Vastassa ovat settlementtien äärioikeistolaiset sekä myös ortodoksijuutalaiset ryhmät, jotka ovat puolestaan vaatimassa oikeutta sekä vierailla temppelivuorella että harjoittaa siellä omaa uskontoaan. Mellakoinnit ovat jatkuneet useiden päivien ajan ja laajentuneet myös länsirannan puolelle. Jerusalemin poliisi oli joutunut puuttumaan niihin useita kertoja sekä hajottaen kulkueita että pidättäen useita mielenosoittajia kummastakin ryhmästä. Myös pohjoisella rintamalla, Libanonin ja Syyrian vastaisilla rajoilla, ollaan varauduttu Iranin käskyläisten aloittamiin iskuihin niin maan kuin myös merialueiden puolelta. Israelin laivasto ilmoittikin, että se on erittäin hyvin varustautunut sekä torjumaan Libanonissa toimivan Iranin käskyläisen Hizbollahin mahdolliset iskut kaasunporauslautoja vastaan, että myös tuhoamaan Hizbollahin maalla olevia ohjustukikohtia. Israelin hallitus onkin varoittanut toistuvasti Libanonin hallintoa siitä, että jos Hizbollah aloittaa sotilaalliset toimet Israelia kohtaan, myös Libanon joutuu silloin vastaiskujen kohteeksi. Hizbollah on armeijassa ja sen edustajat istuvat myös Libanonin parlamentissa, joten Israel pitää myös Libanonin hallitusta vastuussa Hizbollahin mahdollisista toimista. Israelin sisäpoliittiset ongelmat sen kun vain jatkuvat jatkumistaan. Pääministeri Netanyahu on yrittänyt sekä taivutella oikeistoryhmiä taakseen että neuvotellut sekä arabien että ääriuskonnollisten kanssa yhteistyöstä. Asenteet ja henkilösuhteet ovat kuitenkin olleet kantona kaskessa ja näyttävät pitävän edelleen lähes mahdottomana saada kahta äärilaitaa edustavaa ajatusta kohtaamaan toisiaan. Netanyahu mandatti hallituksen muodostamiselle päättyy toukokuun 4. päivä ja sen jälkeen presidentti antaa mitä todennäköisimmin Yesh Atid-puoluetta johtavalle Yair Lapidille valtakirjan yrittää vuorostaan hallituksen muodostamista. Jos hän siinä onnistuu, se merkitsee sitä, että Israeliin tulee joko vähemmistöhallitus tai sitten kaksi äärioikeistoa edustavaa ryhmää, Naftali Bennettin Jamina ja ex-likudilaisen Gideon Saarin Uusi toivo, ovat syöneet sanansa milloinkaan liittoutumatta Yair Lapidin ja vasemmiston kanssa. Kuten olemme aikaisemmissakin uutislähetyksissä todenneet, niin Israelin koronavastaiset toimet ovat alkaneet toimia niin tehokkaasti, että viime viikolla oli päiviä, jolloin ei tapahtunut ainuttakaan koronavirukseen liittyvää kuolemantapausta. Näin siis ensimmäisen kerran yli 10 kuukauteen, ja se merkitsee sitä, että maan avautuminen sekä turismille että sen seurauksena elinkeinoelämälle on suunnitellussa aikataulussaan. Israel on kuitenkin varautunut hyvin mahdollisiin uusiin koronavirusvariaatioihin, joten mistään lopullisesta ja täydestä voitosta viruksen suhteen ei voida eikä haluta vielä puhua. Näin Jerusalem uutiset tällä kertaa. Muistatan edelleen rukoilla rauhaa tuolle kaupungille, maalle ja koko Lähi-itään. Pysy kanavalla, niin nähdään jälleen viikon kuluttua. Hyvä katsoja, jos olet kokenut, että tämä ohjelmasarja on puhutellut sinua ja haluat sen myös jatkuvan, voit soittaa numeroon 0600 101 77. Puhelun hinta on noin 12 euroa. Voit myös käyttää pankkisiirtoa ruudussa näkyvän numeroon. Muista mainita maksun saaja sekä myös viitenumero. On hyvä muistaa, että Jumala siunaa niitä, jotka siunaavat Israelia. Kiitoksia tuestasi.